heidän heta. Ja sitten on rataa. Juuri ehkä pyörähdyt sinne muurin takana, mutta... Oi. Pitoinen. Melkein heta tuli vääräköitä astetta, mutta ei sentään, niin ei tullut hylättyä. Näin vielä viimeiset. Oi. No, mutta ehkä meni oikein toivottavasti. Marjalla ei nyt käteen sattunut heta. Kyllä pelasi tilanteen upeasti. Sitten on vastavuorossa Kääpiön Saltseri. Aija Hakola Impivaran halleissa.